Huomenta. Täältä tulloo Tinti ja Siepo aamu-uutiset. Täällä on kyllä semmoista sekamelskettä, että otappa tästä selveä nyt. Pannapas päälle tämän. Tuossa on Sieppo äiti siinä. Aha, oli kyttäämässä, että mennäköhän ruokkimaan poikasi. Ja Tiianen tuli, niin lähti. Lähti. Että Aha, isäkin tuli ruokkiin. No Tiia, sillä on nyt pitkä matka hakkee sitä ruokkaa vissiin, kun ne viippyy aina pitkin. Tämä Sieppo on kyllä ihan, se haluaa ruokkia nyt sitten noita Tiiasen poika. Sillä on kova äitivaisto, vai mikä? Ei se nyt, mennä kaikki sekaisin koko pesään, hyppii sinne. Oli harmi, että ei sitä leksiä saatu tuohon väliin pantua, koska se ei ole heijasti sitä kuvaa, että se ei onnistanut. Tuo kamea. Se oli tarkoitus panna siihen. No nyt se ruokkii niitä. Kamera laittaa silläkin on, että ja mitä se menee toisen pesään touhuen. Mennäänkö se vallottaa nyt Tintiltä pesään? Eilen kävi se isäsieppo, kävi reijästä tuli hoitamaan niitä pitkä aika, kun Tintiltä oli pois, niin hoiti sitten noita Tiiasen poikasia. Tämä on nyt kyllä ihan levoton tämä Sieppo äiti. Haluvas hoitaa noita lapsia. Tämä meni nyt mielenkiintoiseksi. Pesä on kyllä mennyt niin sekaisin kuin olla ja osoppaan. Kyllä tämä suunniteltiin tämä homma ja tosiaan oli leksi siihen laitettiin, mutta sitten kun kamerat tulikin, niin sittenpä se tuli eri asia. Ja eikä keritty enää siihen muuta suunnitelta ja lasi ei kokkeltiin, samallakin on heijasti sitten. Että siinä ei auttaisi muuten kuin kaksi kameraa vaan ja väliseinä nostaa niin korkealle. Että. Mutta niitä ei ollut nyt saatavissa niitä kameroita tässä vaiheessa. Että. Tämä meni nyt tämmöinen keskeneräisenä. Mutta eihän sitä tiedä tästä, että mikä tästä muodostuu. Tämä on ihan aika jännä seurata nyt, että miten nämä sopeutuu nämä linnut tässä keskenään. Että Sieppo on jotenkin mennyt rauhattomaksi nyt. Onko se niin kova äitinvaisto vai sitten haluaako ne tuhota sitten tämä Tintin pesä? Otappa sitä nyt selvää, että aika näyttää. Siepollahan on semmoinen, että se tahtoo vallata Tintiltä pesää aina. Eikä se oikeastaan tuu väliseinä estä, siis siinä vaikka siinä olisi väliseinä nousi ylöskin. Kun se Sieppo eilen tuli Tintin, mistä Tinttihin kulukkeen, niin siitä reiästä tuonne meni isä Sieppo meni, että ruokki sitä pitkä aika. No todella Tintillä on vissiin kaukana nyt ne ruokapaikat. Ei tahos löytää sitten mistä sitä ruokaa. Se vaatii enempi ja enempi sitä ruokaa. Mennään pitkän matkan taas. Tää on nyt tämmöistä seikkailua. Luonto tätä nyt kierrättelyä, miten kierrättelyä, että tähän ei nyt ihmisen käsi mahan mitään. Parhaavan mukaan tämä on nyt toteutettu, mutta jos tätä ei olisi kamerata, niin ei me päästä sitten toteamaan, mikä täällä on tilanne. Eikä tutkimaan ja miettimään, että mitä täällä tapahtuu. Mutta täältä on nyt
faktatietoa tulee koko ajan. Tuota parhaita kohtia otetaan uutisia. Ei muuta kuin kiitoksia ja hyvää päivän jatkoa ja kaikille. Ja tuota, niin, katsotaan sitten iltauutisissa, että mitä siellä tapahtuu. Moi moi!